1860-luvun loppupuolella Fredrik Ihrestam siirsi Tampereelta puuhioman tänne Nokialle, hyvin näihin maisemiin, missä me nyt olemme. Siitä kasvoi sitten myöhemmin paperitehdas. Se kasvatti tämän kosken ympärille Nokia-nimisen kauppalan ja kaupungin, joka alkujaan oli kylä Pohjois-Pirkkalassa. Ihrestam osti myöskin koskioikeuksia tästä emäkoskesta, jonka rannalla seisomme, ja koski on myöskin voimaa ja virtaa, jota tarvitaan teollisuudessa, ja sen myötä tähän sitten tuli myöskin kumitehdas, joka sekin aloitti Tampereella, mutta siirtyi sitten myöhemmin tänne. We had paper and pulp, toilet paper and so on, soft tissues. Tissue paper, we had rubber, obviously, tires, boots, cables. We had hydroelectric power plants, aluminium profiles, electrical wholesale, many other things. Nokia-yhtiö teki päätöksen jo 70-luvun lopulla, että Nokialta lopetetaan sellutehdas ja siihen liittyen sitten saha ja kuorimo, hiomo ja niin edelleen. Ne päätökset tehtiin Nokia-yhtiössä taloudellisista syistä ja se heti vaikutti siihen, että tiedettiin, että Nokialla teollisten työpaikkojen vähentyminen alkaa sen päätöksen mukaan 80-luvun puolenvälin aikoihin. It was so clearly understood in Finland that we have to create also new industries. We had wood-based industry and metal industry, and then we have had energy crises. We had and we saw the dawn of information technology. Hi, welcome to Nokia House. Would you like to follow me? Nokia House is located in Espoo in the greater Helsinki area, and it employs around 2,000 people here.